Opiskelija Autoliitto Härmää edustetaan Toyota MR2 ajoneuvona. Suomen Maa-autot Oy, HR-yhtiöt henkilöstöpalvelu, Veho Seinäjoki, Nevolan Betoni Oy, Vianor, Oltin kone- ja Rajalla lähtee ulkoa hyvin. Tuupajärvi on nyt pahassa paikassa ja nyt on sellainen kuva. Ja seuraavassa tekstaan 2 kappaletta rajalla. Ja toinen siinä oli Roy vain. Ja Tuupajärvi on 14. Kyllä, Joonas Juumajärvi on 14 vuotta, numero mainittu iän mukaan ja hyviä perässä, niin kuin nuorisolla yleensäkin. Varkan urheiluautoilija, Volkswagen 1500 S-autona. Ensin jokaisesta lähdöstä maaliin ehjällä suorituksella tavoitteekinallista ylöspäin on Joonasella sitten. Tavoitteena Joonas ajaa ylös tuolla metalli. Hän on saanut sen varjun sisältä. Oirikivi menee sieltä kärkeen. Kaminen Ylitalo ja Ylitalo lähtee samasti hakemaan tuota ulkoa tuon alakaartista. Ja Ylitalo puistaa välittämään. Harjukilla mutta haadaan, kun mennään tuonne varikokarteeseen. Miten Harju mahtuu tuonne? Mahtuu hyvin. Juhani Kivimäki siinä vahannessa. Kaminen kävi varmaan lisälenkkiä sitten. Näin epäilysti, mutta Kamisella kyllä tätä vauhtia taas piisaa. Kakkospaikalla ei kun 3. Tomi Koirikin valkealla uuden lautoille. Vaikka myy koski. 2 vuotta puhuttaa. Katsotaan mitä tekee sieltä sitten. Haetaan paikkoja. Kauhanen, Tavi, Kainulainen, Nikunen, Latsola ja Lempinen on lisälenkki tehtynä. Kärkikuljettaja numero 27, Mika Kauhanen BBM 3. Työnjohtaja, ikää plus 39 vuotta, 10 vuotta. Edellytykset tiivillä toteutin epäonnen reissun Kauhajoelle. J.P. Mattila, Lassila ja sitten rajalla pystyy tuonne Aahtaa, tuolla ja onnistuu rajalla menee tuonne lisälenkkiin. Peräsellä Peman.
kädessä numero 17, Harri Kallonen, Espoon urheiluautoilija, Kirkko Rummen, auton asentaja ikää 36 vuotta, Rollosan tullut muutama tuski, Arko Riemu Kallonen, AT Rummen Oy, J. Rudi hyvin lähtee Iskola tuolta ulkoa ja nyt on tiukka rypäs ja sieltä Kukkola pusertaa ja rajuusti ottaa, niin ottaa vähän tukea ja onnistuu tuossa, mutta ei pääse. Tosiaan lisälenkille rohkeasti haittanut Jussi Klemola, numero 14, Ford Escort kuljettaja, ammattiyrittäjä, ikää 21 vuotta. Ensimmäinen täysikausi tuollaan mukana, muut harrastus jääkiekko, ei vielä voittoja. Klemolan Betoni Suomen maa-autot, Pesti ja Seloskola. Painaa sieltä Huttunen, Heikkilä, Ohi, Haapala, Hieta, seuraaja. Ja on. Sorrikin tässä lähdössä. Ole Heikkilä käydään sisälentäjä ja näin. Jää hieman tuosta triosta, mutta ajaa kyllä raivokkaasti muuten sitäkin. Kyllä taittaa näpysty naslaan tuonne varikon kaarteeseen. Nättiä katseltavaa. Ja autossa tuntuu tosiaan kulkuja olevan. Kuten aiemmin tuossa edessä lähdössä, Vasikainen hästi sieltä kärkeen kurista. Sitten Lehtonen ja venäläinen käyvät kumoa kamppailua. Ja nyt on Lehtonen tarvittu takkaan. Nelonispaikka, näin käy Tuomas venäläinen ja tuossa lisäleikki. Kakkospaikalla sieltä tulee Jukka Saarinen, numero 18, Ford Escortilla kaikinkoneen kuljettaja, ikää 24 vuotta. Ja ensimmäinen vuosi rallycrossin parissa, eli Saarinen on näitä mukaan viime vuodelta uusia kuljettajia. Tuoten tulee ylihellä vastaan, mutta aiemmin sitten Mikkonen, hypätään Mikkonen todella rajusti tuolta ja tulee äkkiä pitkellä kakkos paikalle. Ei ole ja ylihellä ei pysty kuikkaamaan murtolukkuviiati nokkaa sinne. Siinä olisi tullut muuten sitten oikomishommia, ainakin suokomishommia. Joo, niin aina välillä tulee, kun katsot paikalla siellä ajelee 24, niin sillä Mikkonen toivon Sarlesilla on 18. Jälleen siinä Suppo. Kyllä menee kärkeen. Roolisen ottaa kerran meikahti veissaus on ajokiisa täysin kuitenkin vauhtilukkeen ja mukana näkevän aiemmin on pois SM-sarjassa Roskaan puikoissa ja täksi kaudeksi on sitten hankittu tuollainen herrasmies Volkkari ja sillä sitten Joonas kisaa tällä kaudella. Kakkospaikalla 86 Jyrki Roineen, Oulun moottoriurheilija.
Kerran vaan kuitenkin kotipaikkana, ajoneuvoyhtiöllä kuljetusreikää 28 vuotta. Volvon tekniikalla kukaan sieltä lähtee. Sisältä tulee juo, tulee hyvin, tulee todella hyvin. Mutta ulkoa tulee vielä paremmin. Onko se hämäläinen? On. Hämäläinen. Ja kotoa tuolla. Joka taistelu. Se oli Hämäläinen otti aivan tautisen hyvän lähdön. Kyllä yllättävän sille, että Mäkelä oli siinä, mutta kuitenkin hyvä haasi. Ja siis kova lähtö oli Mäkelä. Mäkeläkin näyttää, että nyt hän on mukana myös kärkitaistelussa. Ja sehän meille kaikille sopii. Kyllä sillä on moni Vesa Puusamäki tekee ykköspaikan. Lähtee todella hyvin, saman tekee Puusamäki, Mäkinen, mitä tekee sitten Rakkolainen, Seppälä, Kallio, Tuspalla, Torsaala. Katsotaan nyt Puuskamäki raivoaa kärjessä. Hallitseva Suomen mestari, Kauhavan Urho, Vesa Puuskamäki. Kakkospaikalla tulee numero 6, Janne Mäkinen. Organisaatioiden kuljettaja Kisa kyllä lähdetään ja Karttunen pakenee välittömästi. Ottaa ykköspaikan Perkki Kanerva, Kirri, Nisula. Siinä järjestys. Karttunen painaa tärkeä. Tässä oli kisa. Ei se tuulemuutettu ollut. Kirri sekä Nisula lisälenkillä. Karttunen, Perkiömäki, Janne, Kanerva. Kolme kärki. Ja lisälenkkeille Kirri ja Nisula. Se oli kasvineita lähti. Sitten päästä Grönholm siellä. Näin kun puhuttiin, ei nähdä autoja, niin me tulee tuolta esiin. Heti lisälenkkiin, kun jäi tuonne taas. Mutta hän jatkaa kuitenkin jonon mukaan. Kyllä joo. Tiedämme, millaista taktiikkaa siellä nyt noudatetaan. Valtamäkisen ja kävi välittömästi on lisälenkki. Ja katso tuota päätä menoa. Sorrikin on päässyt mukaan. Heikkilä näyttää pusertavan nyt sieltä ykköspaikkasta ja Saarinen ja Sorri kamppailevat tuosta seuraavasta sijasta ja Saarinen vetää siinä pidemmän korilottaa kakkospaikan Sorri. Sitten Peräläinen Haapalo. Viimeisenä vielä se tosiaan 81 ja Haapala kokevään urheiluautoon, jossa Ulmi
Mattila kotipaikkana ammattiautomyyjä, ikää 24 vuotta. Menestystä on tulossa. Tukittu, eli sinne ei nyt päästä. Ylihellä menee kärkeen. Lehtonen ottaa Tammen kanssa pikkusen yhteen. Ja tuo kesäteatterin tie on tosiaan lahjakkaasti. Kesäteatteri saa sitten ainakin nauttia näistä rallycrossin ulosävelistä. Hurskainen sitten keskeltä, Mäkelä, Mikkonen kaksikko, nyt mennään rintarina, Mäkelä, Mikkonen, nyt pitää jommankumman höllätä, nyt mennään aivan rintarina tonne alakaarteeseen, eikä kumpikaan ei höllä. Hätyyttelee, ei päättää sitten mennä, tää oli fiksu veto, sieltä suoraan sitten lisälenkille, eli Mäkelä, nyt nähdään, Hietamäki tulee todella kova, 4 autoa siellä on ja enemmänkin sinne olisi kyllä, piti olla, mutta kuten sanoin tuossa ei oikein, ei näe katsotaan miten sieltä sitten tullaan Puuskamäki ykköspaikalle. Sitten Tukiainen, Hämäläinen, Suppo, Asikainen ja Kallio. Yritykseen ei pysty. Menee sitten painelee tuonne lisälle. Uutisen kova lähtö. Nyt pitää pitää pää kylmänä ja sieltä Kalliokoski ykköseksi. Huhhuh. Tasaisesti tultiin ja Kalliokoski ykköspaikalla. Todella tasaisesti sieltä taas lähdettiin, mutta kyllä siellä taitaa Kainulainen ja näin sieltä 24 eli Laksola menee hänet Tuomaala ja sitten tullaan. Tuomaala ottaa todella hyvän lähdön, ottaa ykköspaikan, sitten Kaminen lähtee haastamaan Kaminen, Lempisellä lähtee pikkusen siinä Peppu liitämään ja Kaminen vääntää Tamin kanssa. Kakkospaikalla tosiaan 25, Harri Kaminen, ikinuori Harri Kaminen, Jammo... Saapa nähdä, ei ole Kiskola, on Klevola, Harju, Mukkola, sitten Kiskola, sai hyvä lähdön, Kiskola otti todella hyvä lähdön. Rohkeasti vetyllä Klevola, Jussi Klevola ykköspaikalla. Tasaista jälleen J.P. Mattila, Lassila, sitten sieltä tulee Kannonlahti, Kauhanen, Jensen menettää nyt siinä sijoitustaan. Kusuu siinä Ylitalon kanssa. Ja näin sitten Jensen päättää, että tuo meni tuo ensimmäinenkin. Joo, eikä sinne kyllä yhtään höllätä. Sitten superkaareihin Kauttio, Pykäläinen, Malinen, Pätsi. Ja Kauttio tulee sieltä parhaan lähdön. Sitten Malinen. Nyt nähdään sitten myös VV Apin vauhtia. Ja siellä taatusti sitten huoltomiehet 7 Up. Vilppi lähtö Raimo Kauttiolle. Paukut päälle sitten jälleen Tanner Tömisen. Ja nyt tullaan tasaisesti ja tullaan kova. Nyt ei Grönholm Pupeksin lähdössä, vaan tulee todella hienosti Grönholm ykköspaikalle. Sitten Perkiömäki, Lautamäki, Kaskinen. Kaskinen, no kyllä tulee Karttunen, Kanerva, Liinamaa osuu. Ai, Liinamaa osuu, siinä pyörähtää. Ja näin sieltä Kanerva kakkospaikalle, Irri. Niin tullaan päässyt Liinamaasta.
vartaloille, niin ei hädän päivää. Karttunen ykkös.